No niin, hyvää huomenta ja tervetuloa ensimmäiseen Jukurit Inside. Tämähän löytyy pontti.fi:stä, tämä meidän videologi. Ja nyt ruvetaan sitten, vähän aina jutustellaan näin. Silloin tällöin, toisinaan. Silloin kun sitä asiaa on, joskus ei ole asiaa, niin sitten väännetään tikusta. No niin, sitä rupeaa olemaan sitten. Tänään on perjantai, viimeinen treeniviikko. Ja nyt tässä on niin kuin harjoituspelit on pelattu ja viikonloppu vapaa edessä ja semmoinen joukkuehan on nyt niin kuin semmoisessa hyvin väsymyksellisessä tilassa, että Saksan reissu antoi paljon, 3 peliä, oltiin paljon yhdessä, mutta myös harjoiteltiin hyvin siinä aikana, että siinä mielessä oli aika raskas reissu. Me ollaan pikkusen treenattu enemmän kuin esimerkiksi viime kesänä ja viime syksynä. Niin ehkä sillain meidän joukkueelle uusi tilanne, että ei olla ihan koko aikaa harjoiteltu ja pelattu ja pysytty raikkaana, niin kuin se on ollut se ero. Mutta hyvin on kyllä tässä nyt mennyt ja eilen oli tärkeä voitto. Sitten lopussa tultiin jatkoajalla ohitte. Ottelun lopussa tehtiin tietysti tasoitusmaali KK:ta vastaan ja semmoista. Nämä on aina haastavia nämä tämmöiset, varsinkin ensi viikko on haastava, kun maanantaista torstaihin pitäisi treenata ja peli on vasta perjantai, niin sitä pelaaja menee jo asioiden edelle. Että myöskin se aikataulut ja harjoitusten rytmittäminen on niinku haasteellista. Haasteellista siihen ensi viikkoon, että kuinka saadaan pelaajan semmoinen niinku kärsivällisyys pysyyn. Ja paljonko siinä kohtaa on ollut myöskään nämä hyötyä harjoitella. Ja tietysti ensi viikolla on kaiken näköistä avausviikon kissaristiä, mikä kuuluu tähän hommaan, niin se sopivasti katkaisee myös niitä päiviä, että ei tarvitse koko aikaa odotella sitä tulevaa perjantaina. Mutta eihän tässä. Meillä on hyvä meininki täällä. Saksassa oli kivaa. Saksa on hyvä maa, vaikka Seppo Räty muuta väittää. Ja iloisin mielin mennään kohti viikonloppua. Tänään on, ei vielä tiedetä, mitä tehdään tänään perjantai-aamuna. On niin raskas viikko ollut, että meillä on tuossa jäätä pelaajille tai sitten mennään oheisia, että voi olla, että vedetään semmoinen vanha legendaarinen parijumppa, missä venytellään toisten jalkoja ja ravistellaan reisilihaksia. Otetaan semmoinen pieni heittäytymisjuttu tähän niin kuin mukaan, että ei tämä ole niin vakavaa, mutta samalla haetaan siitä semmoinen hyöty. Mutta mä teen yleensä tämmöistä hommaa. Täällä on meillä tämmöinen legendaarinen laite. Kun aina ajellaan Tampereelle viikonloppuisin perheen pariin, niin sitten mä käytän tätä. Ei tarvi hieroja. Tää on Kirpputorilta löydetty 10 vuotta sitten ja tää laittaa selän kuin selän kuntoon ja on tässä meiltä muutama pelimieskin ruvennut käyttämään Tää on hienoja vehkeitä. Kyllä ennen ollaan oltu viisaita, kun ollaan rakennettu kaikennäköisiä juttuja. No, sitähän alkaa sitten kausi Pelikanssia ja Kalpaa vastaan. Pelikanssihan on nyt vielä tänä viikonloppuna turnauksessa Itävallan päässä ja pelaa 2 ottelua. Ja siinä on myös mielenkiintoinen joukkue, tulee heti vastaan. Ja semmoista hommaa tää on. Kalpahan meidän arkivihollinen sitten kuitenkin on, että siellä on kans uudet meiningit, se on kiva nähdä ja mitä sieltä tulee.